on kova starttaa ja se näkyy tässä. Kyllä tässä. Ja sitten käy niin, että Bulgarian Georgiev loukkaa. Ai, loukkaa todella pahasti siinä jalkansa ja vielä sitten kaatuessaan vääntää sitä uudemman kerran. Jää sinne vaaliviivoitukselle ja onneksi sinne saadaan sitten saman tien myös lääkintähenkilöstöä paikalle. Olipa ilkeän näköinen kompurointi. Voittoaikaa Jakubczykille on hyvä, 10.26. Näin kylmäviileästi tässä sitten käännytään saman tien vaan takaisin tulosten pariin. Katsokaa rataa 2. Bulgarian Georgiev tulee tässä vaiheessa vielä ihan vahvan näköisesti, mutta sitten tässä nappaa takareiteen. Kyllä. Takareiteen nappaa pahasti. Erävoittoon juoksee Saksan Jakubczyk Kollio. Siinä hänen rinnallaan erän kakkoseksi jäällä 10.31, Tšekin Veleba 10.48. Ui, menee kyllä paljon muutakin. Menee kyllä paljon muutakin tuossa kaatumisessa ja niin käy, että Viron Rekan Pust 10.57 ja myös hän etenee tästä välierävaiheeseen. Aika halvalla meni tässä kohtaa suoraan sanoen, mutta Tuo kaatuminen oli kyllä hurjan näköinen. Kyllä nyt pitäisi paarit tuoda kentälle, ei tuolla jalalla kyllä voi kävellä pois, ei missään nimessä. Kyllä kaveri on pystyyn. Mies seisoo kyllä siellä, se, joo. Se naksautti polven itse asiassa, kun nousi ylös siitä, niin näkyi tänne asti, kun naksautti sen takaisin paikoille, että sisupalkinto menee tällä hetkellä kyllä Bulgarialle. Katsokaa tässä tuossa. Paarit ilman muuta, ei tässä, oli pahan näköisesti yli jalka. Ai, ei pysty oikein edes katsomaan meikäläinen suoraan, pakko tunnustaa. Hurjan näköinen. Ja nyt ne paarit sitten tulevat ja kaveria sinne. Siinä on varmasti... Tyyni on kyllä kaveri, täytyy sanoa. Ristisiteet on varmasti aika kovilla siellä polven sisällä ja mitä muuta sitten kaiken kaikkiaan. Takaristiside siinä kai ensimmäisenä on...